Niin, päästiin eteenpäin. Tää kanapäivälliseksi. Ei, saatiin istustekspa. Mitäs nyt? Sen. Ei tuonne päin. Ai hä? Minne se näyttää? Onks täällä jotain? Ei. Kyllä se vesi putoo sen takana. Tuossa laitetaan kylläkin tämmöisestä peleistä, mutta ei ollut. Vähän tuossa on taas tuollainen laatikko. Olisiko tässä riittävässä 3-3? I have spoken to some of the villagers on the island. Näitä löytyy. No se joutuu sitten aina full taas. Se jää aina vaikka mä käytän sitä aina vähän väli. Tässä nyt ei varmaan mitään löytyy. Nyt ei se yllätynyt pitkälle. Niin, tässä mä tulin tänne, okei. Okay. Ei kun aah joo, se näyttää vaikka mä tulin tosta, okei. Okay. Varmaan katto, että katto tässä pitäis mennä, okei. Okay. Joten se vähän näyttääkin. Mä muistais vaan miten se nyt katolle pääsee. Niinku tästä. Hyvä minä. Oi, oliko vaikeeta. Pysytään taas yks putkapatsis. Ei, 3-10 mä vissi siis koskaan. Ei, mene! Mä. Tuon päältä. Olis pitänä mennä noin, no se meni sen oikein. Okei. Okay. Olis varmaan pitänyt hypätä sen toiseen kohtaan. Sinäpä tää nyt sähläämisen puolelle, kun sinä meni kanan taas. Ahaa, tätä mä en huomannut äsken. Kotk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 
Niin joo, mitä se on sitten nähty. Siinä tässä mitään hyötyä. Ei kauhu. Joo, mä en tiedä tonne. Tässä taas niin ottaa vauhtia kunnolla vai? Oh. Pistin nyt tonne. Kuitenkaan en tiedä, miksi tähän kylän päälle pääsee. Mä luulen kuitenkin... Ei se jaksa! Ei se jaksa hypätä noin pitkän. Jaa jaa. Mitäköhän sitten? Et, niin on se vedestä. Koska on vedessä se jostain sitä Lara yritäkään pomppia silloin mihinkään. Pääsen täällä. Aha, niin siis mä en nyt tarvitse. Pitää katsoa taas mitä mä teen. Okei, mä löysin jonkun reiti. Että jaskas. No. En sit tiedä mikä toi äskenen reitti on, jos ei se on mikään luku. Mä kyllä ihmettelen kovasti sitten. Vai oliko se vaan joku toinen pulsanurkkas? Jaa, ehkä se oli vaan semmonen. Mä oon tässä vähän pihalla. Okei.
Älä nyt sano, että... Mä taas vähän pihalla. Ei olisiko mitään tonne mennä, mutta... Joo, ei tää Lara mitenkään pääse tonne. Ja mä ajattelin, että tuossa selvästi joku luolan suu. Ah, ihme ei kuollut. Näin mä halusin. Ahaa, luultavasti piti just tänne tulla. Taas meni sähläämisen, pyörimisen ja pyörimisen puolelle, en mä taju. Noniin, ihan oikein tuolla. Au. Tuli ensimmäinen tommonen kuolema. En tiedä, miten tässä nyt noin kävi. Missäs mä nyt on? Mitä tallens nyt oikein? Ilmeisesti aika pitkälle siitä kohdasta, missä mä kuolin jo. Miksi on tullut checkpointtia sitten? Vai muistaaks tää sen nää mun tavarat, mitä mä oon edes kerran? Joo, okei. Tää peli heitti mut takaisin tänne. Ei nyt niin kauas, mutta... Mutta joo. Tyyppi pääsi yllättymään. Pitää olla tää käytös. Kostaa toi toi. Ah, noi pistooli, mä en jotenkin ollut hereillä. Mä varmaan teen niin nyt, että mä katkaisin tän nauhoituksen tästä. Tulee liian tylsää ja... Täs mun sekoilus, että palaa sitten, kun mä olin kohdassa tässä kohta tää tossa. No niin, täällä Lara sanoi tietysti signaali, että... Mä en tiedä, kuuliks mä sitä aikaisemmin. Mä en tiedä, mikä se äskeinen paikka sitten oli. Se luola siis, että mä en tiedä, olisiko sinne kuitenkaan pitänyt mennä vai... Vai sanoiko se niinku muuten vaan tietysti signaali. Ihan kun tohon sais jotain. Noniin, tästä. Tai onko se sitten joku toinen reitti? Mä en oo varma, että eikö mä tätä viime kerralla. Olisiko ollut tossa kaksi reittiä? En mä muista yhtä. Tosin mä en kyllä muista sitäkään. Eikö mä näinkään viime kerralla? Nauhoituksesta on selvästi. Shut up and let me finish. Ei ilmeisesti en. Aha, ei kuulu mu. Tähän tuli hieno. Kukaan kuulu mitään eikä nähny. Okei. Okay. Aa, mä taisin tulla... Joo, mä tulin tästä. Okei, okay, mä en tätä tainnutkaan tajuta, koska tässä on todellakin. Olisi ollut niinku kaksi tommoista pientä lähestymiskohtaa. No niin. Mä vissiin otin sen helpomman vaihtoehto. No niin, ja nyt päästiin taas eteenpäin. Nyt myös säätö. No. Tää nyt on välillä vähän tämmöstä. No, sitten zombi, mutta olkoot. Jokaisessa noissa haudassa on niinku pieni putsle ja sitten niistä saa varusteita tai jotain. Kuten sanottu, niin mä en ala niitä tutkimaan. Sitten vissiin content downloadillekin on yksi hauta. Eli se on vissiin yksi hauta.